No niin, morjesta. Tässä videossa käsitellään tätä minun syöpähoitopolkua ja nimenomaan nyt näiden magneettikuvauksien kanssa niin tätä inflammatorista leijomyosarkomaa, joka on nimetty tästä edespäin nimellä Carlos. Eli näissä kuvissa käsitellään nyt vain ja ainoastaan tätä itse pääsarkomakasvainta, eli Carlosta, joka tässäkin kuvassa näkyy valtavana möykkynä tässä reisilihaksessa. Eli tämähän on kasvanut tuon vastusmediaaliksen sisään. Ja tässä vaiheessa sanon, että en todellakaan ole mikään lääkäri, enkä millään tavalla ihmisen anatomian asiantuntija, vaan yksinkertaisesti tässä on pelkästään tätä omaa harvinaista sarkoomatyyppiä on halunnut tutkia ja katsoa, että miten tämä homma toimi. Ja tosiaan sain sitten tilattuun kuvantamisarkistosta itselleni nämä magneettikuvausmateriaalit ennen leikkausta ja leikkauksen jälkeen. Eli tällä hetkellä olen itse kuntoutumisvaiheessa. Jalka on turvoksissa luonnollisesti, koska leikkauksessa tehtiin massiivinen lihasten poisto, eli sieltä lähti tosiaan mediaalista ja mitäs kaikki sieltä lähtikään. Sieltä lähti huomattavasti lihaksia pois tämän sarkomakasvojen mukana sekä Cephenus hermo ja laskimoa uusittiin luovuttajalaskimolla 13 senttiä. Mut joo, tosiaan niin ihan mielenkiintoista halusin nähdä vaan, että minkä näköinen tämä jalka on niin kun niissä magneettikuvissa, ja niitähän yleensä ei hirveästi näytetä, jos ei niitä itse pyyvä. Ja pitemmittä puheitta, niin mennään katsomaan. Eli tässä mulla on päältä päin reisimagneettikuva. En tiedä näitä termejä, millä tyylillä on kuvattu. Mutta joka tapauksessa, kun mennään tänne, lähdetään niin kuin reiden päältä ylhäältä päin purkamaan tätä kuvaa alaspäin, niin pikkuhiljaa alkaa sarkoma näkymään tässä, ja nimenomaan tää on tässä polven päällä. Ja patologisissa lausunnoissa ja näissä lausunnoissa luvin, että tämä oli jo nekroosissa sisältä tämä sarkoma. Että tämähän on melko iso möykky. Että olisiko tuossa mitta. Ensimmäinen mitta 59,7, eli käytännössä 6 senttiä kertaa noin 140 milliä, eli 14 senttiä. Eli tämmönen paketti löytyi jalasta. Ja kuten huomataan, se majailee tässä reisiluun välittömässä läheisyydessä. Ja vähän pullistelee noita lihaksia tosiaan, kun se oli kasvanut tänne sisään. Eli tässä on oikean jalan vastaava kuva tai niin kuin tilanne. Niin tässä nähdään niin sanottu terve jalka. Terve jalka samalla niin kuin verrokkina. Ja tuossa sitten itse sarkomakasvain. Eli onhan se melkoinen muutos. Melkoinen muutos tuossa reidessä. Eli tämä syöpäkasvain löytyi tammikuussa 2025 magneettikuvauksissa, ja tätä aiemmin kävin näyttämässä kohonnutta tai ylikasvanutta vastusmediaalista lääkärillä, joka ultraäänellä katsoi sen ja totesi, että ei osaa tulkita kuvaa
Ja pyysin sitten, että voisiko mennä radiologille ihan näyttämään, ja radiologi oli pari viikon päästä, ja radiologi totesi, että ei näytä lipoomalta, eikä todellakaan nestekertymä, ja suositteli lääkärille lähetettä magneettikuviin. Ja jo tässä vaiheessa kasvain jalassa oli 7 senttinen pituudeltaan, ja leveyttä oli vähän vähemmän. Niin 2 kuukautta meni ennen kuin pääsin magneettikuvaan, jossa todettiin välittömästi pahanlaatuiseksi, eli maligniksi tuumoriksi, eli sarkomatuumoriksi. Ja siitä lähti tämä operaatio liikkeelle, joka kesti ensimmäistä lääkärikäynnistä leikkaukseen viime kesänä niin 9 kuukautta, eli aika pitkä aika. Joo, eli tässä vaiheessa näissä kuvissa sarkoma on saanut jo 25 kertaa sädehoitoa, joka tässä leiomyosarkomassa ei vaikuttanut millään tavalla. Ei pysäyttänyt kasvoimen kasvua ja ei saatu toivottua kutistumistakaan. Ja tammikuun ensimmäisessä kuvauksessa oli jo lausuttu, että tosiaan tämä on jo sisältä nekroosissa, eli täällä on jo osittain kasvaimen sisällä kuollutta solukkoa. Kyllä. Eli tämän näköinen se on päältä ja näitä en osaa näitä lihaksia erotella tästä, ei ole ammattitaitoa, mutta tähän löytyy vastuslateraalista. Sitten on tosiaan tässä oli se vastusmediaalis ja keskellä piti olla rectus femoris. Mutta sen tosiaan näkyminen on sitten vähän vaikeampaa. Niin kuin täällä on käytännössä näkyy paremmin tuo rectus femoris tosiaan. Ja sitten oli sartorius, näkyisikö tässä toisessa jalassa paremmin? Sartorius, mikä lähtee täältä jostakin ulkopinnalta ja menee tästä poikki tänne sisäpolveen, jota sitten leikkauksessa käytettiin tämän vastusmediaaliksen tynkään leikattiin kiinni. Kyllä, eli tässä on nyt tämä päältäpäin Carlos, eli leiomyosarkoma, joka oli melkoisen iso pahkura. Niin katsotaan minkä näköinen se on päältäpäin. Joo, tosiaan tässä näkyy sitten, nämä on takareittä, niin se täältä aika aikaisessa vaiheessa tulee esiin jo tämä tuumori täältä myös takareijien puolelta. Ja tosin melko kiinni luussa, mutta ei kumminkaan mennyt luuhun asti. Joo, mennäänpä katsomaan nyt ennen leikkausta niin ylhäältä päin. Eli niin kuin leikattuna kuvana tätä. Joo, ennen kuin mennään katsomaan ylhäältä päin tätä reittä, niin katsotaanpa vielä sivusta leikkaus. Eli lähdetään tulemaan tuolta ulkoreidistä sisäänpäin. Niin tässä alkaa pikkuhiljaa näkymään kasvain on niin kuin polvi tai reisiluu menee lonkkaan. Niin sieltä alkaa sykerö kasvamaan. On se tässäkin melkoisen jytäkkä. Katsotaanhan missä kohdassa päästäisiin mittaamaan kasvaimen leveys. Noin 6,5 senttiä.
senttiä syvä tämä tuumori tässä vaiheessa. Ja olisikohan tuossa jopa se Sartorius. En osaa sanoa, mutta muutenkin nämä on vähän niin ja näin. Eli tässä on nämä kalanmaksaöljy, nuo tabletit, eli tässä on se kohistuspiste, mitä käytetään magneettikuvaukseen. Laitetaan teipillä kiinni kalanmaksaöljykapselit, että osataan zoomata oikeaan kohtaan. Ja tässä se on näkyy nyt hyvästi. Tässä oli massiivisen kokoinen tosiaan tämä Carlos kasvain. Jees, mutta nyt lähdetään katsomaan ylhäältä päin leikkausta reidestä. No niin, lähdetäänpäs tätä reittä leikkaamaan nyt täältä polvilumpiosta tai polvesta ylöspäin. Niin tässä tosiaan näkyy itse pää ja sitten polvilumpio. Sitten lähdetään nousemaan ylöspäin. Niin kohta pitäisi, no siitä lähti kasvaimen alku nousee koko ajan, eli tämä tosiasia, että se siellä, en osaa sitä niin tulkita. Mutta joka tapauksessa tässä näkyy poikkileikkaus tuumorista. Miten se nousee tänne ylös ja päättyy. Tässä kuvassa näkyy aika hyvin tosiaan täältä nämä kaikki muut lihakset. Ja tosiaan leikkauksessa tässä näkyy, kun nyt se kasvaa, niin tämä riskitekijä, eli täällä on nämä laskimo, valtimo, kulkee täällä tuumorissa kiinni. Ja on siirtynyt, painaa sitten aika paljon tuonne sivulle päin. Eli täällä tosiaan jouduttiin tässä kohdassa varmaan leikkaamaan sitten pois myös verisuonta. Minä yritän johonkin tähän vaiheeseen laittaa niin kuin malliksi tuommoisen niin kuin lääketieteellisen havainnekuvan, kun löytäisin vaan semmoisen oikean asennon tälle, missä kohdassa se olisi niin kuin optimaalisesti näkyvissä, mitä se pitäisi olla. Olisiko se tämä kuva tässä? Että tosiaan tuumori on painanut lihaksia lyttyyn täällä ja verisuonia lyttyyn. Hurjastikin. Olisikohan se jopa tässä kohdalla se havainnekuvan leikkaus. Todennäköisesti tämmönen. Kyllä. Saataisikohan myös tähän vierelle yläkuvaa kummastakin jalasta, että näkisi niin kuin samaan aikaan, miltä niin kuin yläpuolelta leikkauskuvaa näyttää sekä terveessä jalassa että tässä kasvan jalassa. Sen verran sain käännettyä kahden jalan pystykuvakeilaa, että löytyi tämä kumpainenkin jalka vierekkäin, mutta kuva on melko rakeinen. Mutta siitä kun huolimatta nähdään tässä kasvain, jota ei toisessa jalassa ole, päästään katsomaan, että miten se niin tosiaan pullistaa noita reisin lihaksia. Eli täällä on tosiaan tuo vastus lateraalis kummallakin puolella. Ja täällä on tosiaan sisäreijessä
pullistaa sitten tai itse kasvain tätä jalkaa tänne ylöspäin noustessa. Tässä kohdassa kinkku on ihan normaali, mutta sitten kun mennään alaspäin, niin ihan alkaa pullistelemaan. Mutta tämä tosiaan tämä leikkaus, tai tämä oli niin sanottu flippikuva, eli tämä ei kovinkaan tarkka ole, kun näin käännetään takaisin. Eli siinä on tosiaan tuo kasvain ja mennään näin ikään se ulkoreitteen. Siinä oli se mitta. Mennään ulos. Mutta joo, mä voisin oikeastaan tästä kohdasta napauttaa verrokkikuvaan, missä näkyy nämä reisiluut, niin lopussa verrattaan kuvia vierekkäin ennen ja jälkeen leikkauksen. No niin, ja nyt aloitetaan sitten leikkauksen jälkeistä magneettikuvan tutkimista, ja tämä tosiaan tehtiin 3.10. Eli ennen leikkausta kuva oli kesäkuussa, ja tämä on tosiaan sitten 3.10. Eli tässä on tapahtunut jo 3 kuukautta. 3 kuukautta on tapahtunut parantumista leikkauksen jäljiltä. Mennäänpä katsomaan, miten se muodostuu tuo jalka. Eli kuten kuvasta näkyy, nestettä on tässä vaiheessa jo tosi paljon jalassa. Eli turvotusta on koko reisialueella verrattuna toiseen jalakkaan aika kovasti. Eli täällä on tosiaan melkoiset nestepullistumat ja tulee väärentymiä kuvaan sen takia, kun nestettä on älyttömästi. Mutta siinä ruvetaan pikkuhiljaa pääsemään tänne lisää, kun sisään. Vieressä verrokkinen ja terve jalka. Ja tässä on sitten leikattu jalka. Niin melkoisen suttusen näköistä on tämä leikattu jalan kuva verrattuna tähän terveeseen jalakkaan, ja edelleen turvotus reidessä valtavaa. Eli tämä sisäreiden alue tälläkin hetkellä on se ongelma-alue, että sitä en saa oikein puristettuun, ja siinä on kova riski, että tähän rupeaa, kun tämä nestekertymä tulee, niin tämä muuttuu vähitellen rasvaksi. Eli tämä reisi rasvottuu tästä kohdasta. Eli yritän pitää paineluokka 2 housuja koko ajan päällä sekä tarvittaessa paineluokka 3 farrow-kääreitä lisäksi vielä. Mutta joo, mennäänpä sisälle päin. Että nähdäänkö me enemmän sitä muutosta tästä jalasta. Eli poistetulla lihasalueella on jonkun verran nestekertymää, eli luun vieressä on nestettä, ja sitten eli mistä nyt on otettu lihasta pois. Katson, että mikähän mahtaisi olla se hyvä kohta. Eli tuossahan ennen oli tuumori Carlos, mutta eipä ole enää. Eli siitä otettu se poikkeen. Sitten mennään tosiaan takareitteen, niin magneettikuvan näköjään aika paljon häiritsee nuo nestekertymät, mitä täällä jalassa on. Mutta kumminkin tästä kohdalta on tuumori poistettu ja parantuminen on kovasti käynnissä. Tuolla ihossa on tuollaisia nestepainautumia, koska esimerkiksi alushousun lahe painaa melkoisen montun tuonne. Se ei painaa kuvassa, koska minä on rajannut sen verran pois, että
että valtavat sukuelimet ei näy tässä kuvassa, koska silloin tulee YouTube-bannia. Joo. Mutta minä otan tästä kohdasta nytten tuon screenshotin kanssa, että saahan lopussa pistää kuvat vierekkäin ennen jälkeen leikkausta. No niin, sitten otetaan tämä ylhäältä päin kuva tästä leikatusta jalasta ja yritän miettiä, että miten päin tämä jalka tässä on, että miten meillä on flipattu tämä kuvaa. Että oltaisiin niin kuin samalla sivulla. Otetaanpa vielä yksi kerta flippiä. Noin. Nyt ollaan niin kuin silleen oikein perin. Eli vasen jalka, ulkosyrjä. Tässä on niin kuin ulkosyrjä ja sisäsyrjä. Niin lähdetäänpä menemään alaspäin. Alaspäin tätä kuvaa, niin täällä alkaa, minä oletan, että nämä on niitä nestekertymiä jalassa. Ja en kyllä ole varma, että onko tämä jopa dreeniputken reikä tämä. Mutta joo, Neste on vahvasti sitä mieltä, että nämä on niitä nestepusseja, nestekertymiä, mitä on jäänyt jalkaan. Eli täältä on on menty umpeen tätä jalkaa, mutta tästä kasvaimen vierestä, tämähän oli yhtä kasvainta tämä koko alue, niin täältä on lyöty lateraalista kiinni tänne sisälle, mutta tosiaan tämä nestekertymä on tyhjää tilaa on täällä jalassa, mikä pitäisi päästä niin kuin sitten pikkuhiljaa sulamaan ja täyttymään muulla kuin nesteellä. Eli lääkärin mukaan mulla on 2 kappaletta 18 senttistä nestekertymää jalassa. Ja voin sanoa, että nämä kiristää liikeratoja aika paljon. Eli siellä on sitten nämä verisuonet näkyy tuossa ja valtavat nestekertymät tässä. Tässä ei päästä ihan polvilumpioon asti näissä kuvissa, ei ylety ollenkaan. Mutta tässä tosiaan, tästä melkein kanssa saisi tähän päälle laitettuun tämän havainnekuvan, että mitä täällä on näitä osia täällä jalassa. Mutta tosiaan nämä on minun käsittääkseni nestepussia. Kyllä. Joo, eli katsotaan vielä tosiaan pystykuvassa nämä kasvaimen, mistä on poistettu kasvain, niin sinne jääneet tyhjät alueet, niin on nämä melkoiset alueet. Kyllä, joo, näitä se justiinsa tarkoitti, eli 18-senttiset nestekertymät jalan sisässä. Ja verrattuna terveeseen jalkaan, niin tämä on niin kuin olisi haulikolla ammuttu. Tämä on melkoisen teuraan näköinen tämä jalka. Radiologit ja lääkärit tietää, että onko tämä niin kuin näistä nesteheijastumista johtuvaa, että tämä on todella törkeän näköinen tämä jalka, että nämä niin kuin vieressä on terve jalka, lihakset erottuu, kaikki erottuu nätisti, mutta sitten tämä toinen jalka niin on aivan kauhea. Tässä on se toinen nestekertymä, joka on myös 17 senttiä. Eli täällä on tämmöiset tyhjät tilat,
täällä jalassa, jotka tosiaan, niin kuin tiedätte, hydrauliikasta neste ei painu kasaan, niin nämä on tällä hetkellä tekee mun jalasta todella tönkön ja jäykän. Joo, eli nyt ollaan ulkoreidessä. Ulkoreiden päällä on iso nestekertymä, yksi kappale. Sitten mennään lähemmäksi luuta, niin luun vieressä on toinen nestekertymä. Ja nämä ne pitäisi sulla pois sitten pikkuhiljaa. Mutta tää on tosiaan reilu kuukausi sitten otettu kuva. Ja tällä hetkellä voi olla parempi tilanne. Jonkun verran on turvotus laskenut, mutta edelleen turvotusta on melko paljon jaloissa. Ja liikeradat korjaantunut sen verran, että tällä hetkellä jalan koukistuminen on yli 100 astetta, mutta ainoa mikä siellä taas puristaa, niin on todennäköisesti nämä nesteet, mitkä puristaa vastaan tosi rajusti. Tosi rajusti, että edelleen venytän jalkaa, yritän saada sitä liikkuvuutta siihen, mutta on pitkä ja kivinen tie vielä eessä. Hyvä. Katsotaanpas vielä nyt kuvat vastakkain tuosta kasvaimesta ennen ja jälkeen leikkausta, niin miltä ne näyttää. No niin, tehdäänpähän tää loppuun vielä tosiaan tuo vertailu tästä leikkauksen edeltävästä ja leikkauksen jälkeen jalasta, niin sieltähän tosiaan tästä otettu kasvain poikkeen. Ja tässä vaiheessa tilalle jäi melko runsas nestepussi. Mutta tosiaan tästä sitten vähän ulkosyrjääkin on röpelletty ja se on tällä hetkellä vähän arpeutumis- ja korjaantumisvaiheessa, mutta tosiaan tämä osa epäilen, että on nestettä. Ainakin lääkärin kertoman mukaan, että nestettä, joka saattaa sieltä poistua, kun lihakset ympäriltä nämä jäljelle jääneet lihakset vahvistuu, niin ne todennäköisesti sitten täyttyy tänne päin ja täyttää sitten sen luuhun asti tuon tyhjän tilan. Tämä on tarkoitus, eli kovaa jumppaa, kyykkyä ja vaikka valla sun mitä, niin eiköhän tämä pikkuhiljaa tämä homma ole tässä. Joo. Pitäisikö nopsasti vielä katsoa, kun mulla tuossa on itse asiassa TT, eli viipalekuvat vielä samalla tikulla, niin katsos vähän niitä, että niistä nyt ei sinänsä muuta näy. Kasvainhan ei näy. En saanut semmoista kuvaa, missä olisi niin kuin reisi kuvattu myös, mutta tässä lähinnä, että TT-viipalekuvassa on kuvattu niitä mahdollisia etäpesäkkeitä, niin pistetään bonuksena tähän Vilmin loppuun vielä nekin kuvat ennen ja jälkeen leikkauksen, niin mahtaako niissä olla minkäännäköisiä muutoksia? No niin, eli tässä on niin kuin TT-kuvaa ennen leikkausta ja mielenkiintoinen juttu itse asiassa nämä 3 alalaajan pampullaa. Onkohan nämä itse asiassa ne imusolmukkeen ne imusolmuket möykyt, mitkä
oli myös leikattu pois, tai leikattiin pois, koska näihinhän iski myös se sarkoma. Kun toisella puolella nimittäin ei näitä vastaavia ole. Ja ne on tosiaan tässä kaikkien näiden pirun jäntteiden ja kaikkien verisuonien vieressä. Ja tää oli se riskin paikka, kun ne otettiin ne paksuneilla näytteet tuosta. Joka oli myös semmonen kauhupaikka, koska näytteen ottanut venäläistaustainen lääkäri, nainen, niin sanoo ensimmäisenä, tämä paha paikka, minä en tiedä miten tämä otetaan. Kyllä, juuri näin sanottiin ja samaan aikaan täällä on paksuja verisuonia ja vaikka valla sun mitään, niin tulee pitkällä neulalla sörkkimään. 5 minuutin homma kesti puoli tuntia. Joo, ei ollut mukava, ollenkaan mukava kokemus, mutta katsotaan kohta nuo kuvat leikkauksen jälkeen, mutta mie epäilen, että nämä pampulat tässä, niin nämä oli niitä imusolmukkeita, mitkä oli turvoksissa. Sitten mennään tähän taaksepäin. Rajatahan vähän kuvaa alaspäin. Sivellyssyistä katsotaan täältä tätä yläkroppaa. Niin täällä ei tosiaan näy imusolmukkeiden muutoksia ollenkaan. Ja selkäranka. Hei, nyt on todiste, että minullakin on selkäranka. Sieltä se löytyi. Sieltä se löytyi, kun oikein katsotaan, että selkäranka löytyy. Kyllä. Mutta katsotaanpa sitten leikkauksen jälkeen sama kuva. Niin ihan mielenkiintoista, että löytyykö nuo imusolmukkeet siitäkin. No niin, ja sitten ollaankin leikkauksen jälkeisessä kuvassa ja rullataanpa pikkusen tuonne alemmaksi ja on aika vahvasti sitä mieltä, että täältä ne pimpulapompulat on hävinnyt. Ei ole enää kuin rantkoja sillä jäljellä, kun sieltä on tässähän se menee ne samat jäntteet, suonet, mitkä oli. Ja täällä näkyy, että imusolmukkeita on tämmönen kimpsu ja täällä ei ole kuin yksi jäljellä. Mutta tämä on taas minun oma arvio, en todellakaan ole lääkäri, niin en tiedä. Ja siellä pikkusen on sitten sitä operaation jälkeistä turvotusta ja muuta mukavaa. Kyllä. Mutta hei, tämmönenhän tämä. Tämä oli tämä minun sisäinen maailma tässä inflammatorisessa leijonmyosarkomassa. Jännittäviä kuvia. Ennen kaikkea voin sanoa, että jännittäviä kuvia ja tosiaan niin en voi muuta sanoa kuin, että mahtava leikkaustiimi HUSissa. Siellä oli verisuonikirurgia valmiina, mikrokirurgiat, ammattilaiskirurgit leikkaamassa, ammattilaisanestesialääkärit, koko salihenkilökunta. Sitten oli sairaanhoito sen viikon, minkä olin sitten leikkauksen jälkeen, todella ammattimaista, erittäin mahtavaa. Ja nyt ei voi olla kuin tyytyväinen siitä, että kasvain on poissa. Mutta uusille katsojille tiedoksi, minulla on menossa PVK, eli potilasvakuutuskeskuksen tilanne päällä, johtuen siitä, että tosiaan ensimmäisen kerran, kun lääkäri havaitsi epäsuuren muodostumaan jalassa, niin leikkaukseen, niin siinä meni 9 kuukautta. 9 kuukautta on sietämätön aika tietää, että sulla on syöpä, pahanlaatuinen syöpä
sarkoma kehossa ja sille tuntuu, että sille ei lähdetä tekemään mitään. Niin tästä on sitä alkupään diagnosoinnin virheellisyydestä ja hitaudesta, niin on menossa potilasvakuutuskeskuksessa selvitys ja katsotaan mihin se johtaa. Mutta tämä oli tässä. Laittakaa ihmeessä kommenttia, jos haluatte tietää enemmän tästä. Minulla on nyt nämä kuvat tosiaan itsellä hallussa, niin jos joku haluaa tarkentaa, jos siellä on katsojissa semmoisia ihmisiä, jotka tekee tätä työkseen ja haluavat tietää lisää, niin laittakaa kommentti ilman muuta. Haluan tätä niin sanottua sarkomatietoa levittää ja jos auttaa nämä kuvat ketään, niin otetaan lisää ja katsotaan mitä näistä tulee. Mutta tosiaan inflammatorinen leijonmyosarkoma oli lopullinen patologian lausunto ja maailmassa tutkittuja tapauksia 20 kappaletta. Erittäin harvinainen tapaus. Mutta mitä? Mutta kiitoksia kun katoitte. Että minulla ei tätä studiotasoista ammattikalustoa ei ole, mutta tämmöisen videon minä sain kyhättyyn näillä vehkeillä, mitä mulla on, ja ei mitään. Kaikille erittäin hyvää jatkoa, ja muistakahan tilata kanava, niin jatketaan tätä syöpähoitopolkua ja kuntoutumista tässä pitkin talvea ja ensi kevättä. Hyvä, kiitoksia. Morjes.